Hyvä asiakas. FlexCardin aktivointi suoritetaan lähettämällä tekstiviesti numeroon 16354. Kirjoita PINR välilyönti sekä korttisi 4 viimeistä numeroa kortin etupuolelta ja lähetä tekstiviesti. Tämän jälkeen saat linkin paluuviestillä, jota klikkaamalla saat auki ohessa näkyvän sivun. Sivulla sinun tulee täyttää syntymäaikasi muodossa vuosi, kuukausi ja päivä. Sen jälkeen lisää CVC2-koodi eli 3 viimeisintä numeroa kortin takapuolelta sekä kortin voimassaoloaika, jonka löydät kortin etupuolelta. Kun olet täyttänyt tiedot, paina lähetä, jonka jälkeen sivu päivittyy ja saat henkilökohtaisen PIN-koodisi. Tässä vaiheessa korttisi on aktivoitu ja täysin käyttövalmiina. Muistathan ottaa PIN-koodisi talteen sekä säilyttää sitä huolellisesti. Aktivoituasi korttisi vieraile sivulla www.lataarahaa.fi, josta löydät ohjeet lainanhakuun sekä käyttövaran latauspalveluun. Tervetuloa asiakkaaksemme!